No niin, morjesta vaan. Se on Jyysi täällä. Ja tällä kertaa pelataan... No, mikä hitto tämän nimi oli? F-18 Carrier Landing tai jotain. Kakkonen. Tästä mulla ei ole tota... mitään muuta kuin tää... lite-versio. Niin se on tää Free Flight ja... muita näitä. Tuo. Tästä tulee lentelemään. Kaikki simulaattorimuodo ja muuhu. Ja tää peli taas on sit semmonen, jota mä tykkään ehdottomasti pelata tästä kuvakulmasta. Vaan on mukavempi näin. Että jos tätä yrittää vaikka lentää tästä kuvakulmasta, niin täällä elää ihan liikaa omaa elämäänsä täällä lentokone. Se ei vaan onnistu. Mä pikkusen peliääntä hiljemmalle. Spinnaa hyvin. Paitsi että OBS ei pysy mukana. OBS, fix your shit. Nyt ei joo. Tää on jännää. Mä rupeen spinnaamaan, niin OBS rupee vetää. Aika jännä. No, lentokenttä. Uh-oh. Mutta se on liikaa nopeat. Miks sulla on hiljaa, kaveri? Ole hiljaa! Ah, mulla olis tos noin flapsitkin. Tää ei oo kyllä mun mielestä ollenkaan niin kehittynyt kuin tuo Extreme Landings. Tässä on pelkkä kaasu ja jarru ja renkaat ja flapsit, kun siinä saat säätää moottoreita erikseen ja sellainen. Se on huomattavasti mukavempi sinänsä. Teiltä tuli tosi monia ehdotuksia, mitä mun pitäisi pelata. Ja mä tuun osaa niistä pelaamaankin. En ehkä kaikkea, mutta osaa ainakin. Noin. Päästään kokeilemaan ilman lähtöä. Kaasupohjaa, jarru pois. Kun nopeus näyttää 150, eli nyt, niin sitten nostetaan ylöspäin. Otetaan renkaat pois, nuo pois. Ja siis laitetaan renkaat ylös. Kukaan. Mä nostin vähän liikaa. Ei oo paha. Vähän huutaa vaan varoitus. Ups. Kokeillaan sen lää tonne Carrierillä. Tää on mielenkiintoista, kun mä tällä hetkellä itse pelaan tosta helkotin niinku tietokoneen näytöltä käytännössä. Et mä en katso mun kännykästä, vaan mä katson tuolta tietokoneen näytöltä. Joka tekee tästä lentämisestä vähän mielenkiintoisempaa. Hei. No, miten mun pitää niinku lähestyä tuo? Tässä jonkun matkaa tähän suuntaan. No, siitä täytyy mennä äänivallista läpi. Äänestä päätellä. No, helkutin nopea konehan tää. Kello vähän.
mukava nähdä smoothi tää kuvakulman vaihtelu, mitä voi tehdä. Harmi, että tää lentokoneen sisusta ei oo itessä ihan niinku hui perhana! Ei oo animoitu kovin hyvin, eli tässä ei oo niinku paljon liikkuvia osia, joista mie tykkään. Mut täällä on nää mittarit ja muut, jotka toimii ihan oikein, mikä on hyvä. Se lentokone yleensä se laskemus vaikka muuta alhaalla tällä. Ah, by the way, no mittareista oikeasti aika moni näköjään toimii. Tuolla on korkeusmittari, joka pyörii nyt tällä hetkellä alaspäin. Oli aika jännä huomata. En ole ennen tajunnut. Tämän saa myös Androidille ja iOSille. Windows Phonelle ei taida saada. Onks täs muuten oikeesti? Tää tulee mennä niin huonosti. Tää on tosi vaikea mun mielestä tästä kuvakulmasta jotenkin. Mut se on ehkä vähän aidompi vetää sitä tästä kuvakulmasta, koska ei niin lentäjillä oo oikeesti on mitään mahiksi kattoo ulkoa. Yes. Se pysähti tohon. Hito kuminauhaa onneksi. Eli katsotaas. Maksimispiidi oli 849. Me voidaan ylittää hei tuo. Lähdetään yrittämään. Restart. 84 jotain, no ihan sama. Tää kuitenkin nyt jäi heti suurempi nopeus. Niitä mä... No. No ei nyt oikein tästä pohjasta kyllä onnistu. Tähänkö tuo nopeus yli johonkin? 900 000. Ei 900 000, vaan 900 tai 1000. Heksasta menee. Okei. Okay. Ja siinä, lähdetään vaan. Tää on tosi mukava. Tää peli pyörii tosi smoothisti tällä iPhone 6:lla. Ja tää on jotenkin tuntuu semmoset pelit, että tätä voi olla vähän pienemmälläkin puhelimella kyllä pelata ihan täysiä ilman ongelmia. No, meni ääni vähän kovemmalle vahingossa. Joo, tosiaan vähän muutellut tätä mun kännykkää. Siinä määrä, että toi se volyymisäätö ei tuu tuohon keskelle näyttöä enää, se helvetin järjestö. Sitten tulee tonne yläpalkki. Tolleen. Et sit se ei oikein näy tässä, kun tuo vähän kusee. Mitä tässä pitää olla nopeus, kun mie saa renkaan? No, okei, okay, alemmas vaan. Noin. Sitten nuo alas. Noihinkin nuo viimeksi laskeutus. Saanko tasaisempi laskeutuminen nyt? Me ei saada. Tullaan niin huonossa kulmassa kyllä, että itse asiassa tulee aika hyvin. Oh! Menin yli! Ups! Okei, nyt sattu.
No, mutta siihen onkin hyvä lopettaa. Että sellainen. Kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, paina sitä tykkäysnappulaa. Ja laita kommentit, kommentteihin jotain kommenttia. Jos sä kerrot, mistä sä pidit, mistä et, mitä haluat mun pelaavassa seuraavaksi tässä sarjassa. Ja niin edelleen. Kuitenkin, mennään jälleen ensi videossa. Se on sitten tältä erää. Moikka moi!